Tänään mennään Dynomaan pyörä. Tämä video on sponsoroinut Autodoc. Autodoc on suuri autojen ja moottoripyörien tuote- ja varaosaliike. Heiltä löytyy yli 500 varaosamerkkejä ja huimat 2,5 miljoonaa tuotetta. Autodoc toimii 26 eri maassa, ja eikä ihme, sillä heidän hinnat on erittäin kilpailukykyiset. Autodocilta löytyy myös helposti käytettävä puhelinäppi. Descriptionissa on linkki heidän sivuilleen, ja sieltä saatte hieman ekstra alennusta käyttämällä mun koodia. Kiitos Autodocille, että sponsoroit tämän videon. Morjesta vaan kaikille, tänään mennään Dynomaan pyörä. Koittakaa veikkaa, kuinka paljon tehoa tästä itse asiassa oikeesti lähtee suoraan tosta renkaasta. Mä veikkaan, että lähtee noin 25 suurin piirtein, 25 kilowattia ehkä. Saattaa ollakin, että jopa ehkä vaan 20. Se riippuu ihan totaalisesti siitä, että kuinka paljon oikeesti lämpöhukkaa sitten niin menee. Kumminkin se menee niin paljon yli jo sen tehoreitingin, mitä tuossa noin kaapelitkaan on, niin tosi paljon siitä muuttuu lämmöksi. Mutta katsotaan, ihan mielenkiinnosta. Mä sanoisin, että kaikki silleen reilusti yli 20 kilowattin niin on mun mielestä aika bueno. Ihan vaan senkin takia, koska kun pitää muistaa kumminkin, että se on niin eri asia, että saat 20 kilowattia jostain kevarista irti, kuin se, että saat sen sähköpyörästä irti, koska tässä se vääntö on välitön, niin ei tarvi odottaa mitään 6000 kierrosta, että se tulee se maksimipiikki, ja heti kun sä vaihdat vaihteen, niin se taas tippuu sen piikin alle, että sähköpyörien etu on justiin siinä, ja sitä nyt mennään testaamaan, että onko se 32 kilowattia, mitä tästä pyörästä periaatteessa lähtee, niin kuinka paljon sieltä renkaasta oikeasti tuleekaan. Ja hetihän tähän voi alkaa keksiä tekosyitä, että mähän joudun tietenkin ajamaan tonne paikkaan ja kaikkea, että eihän mulla niinku ihan täyden 100% akku ole ja silleen, mutta se nyt saa luvan riittää, näillä mennään, että mä en niinku saa siihen sitä oikeat kilometrimäärää. Nyt se on vähän niinku juuttunut siihen 126 kilometrin tunnissa, että heti kun laittaa yhtään ylemmäs sitä top speedia, niin sitten se alkaa näyttää jotain miinuslukuja ja niitä ei viitti kumminkaan painaa enteriä, koska sitten se sanoo kaput varmaan. Niin mä en oikein tiedä, pitää soittaa sille yhdelle tyypille, joka näitä oikeasti osaa ohjelmoida silleen kunnolla. Kun puhutaan niin isoista tehoista, että niinku tehojen säätämistä on helppoa, mutta se, että aletaan säätää noita field weakening ja flux weakening tasoja, niin ne on haastavia. Lopetetaan nyt höpinä, tää tuulee sen verran, että et varmaan saa mitään selvää, että mä höpisen. No niin, eli GoPro päätti sitten, että ei aio nauhoittaa mitään ääntä koko Dynouksen aikana, mutta onneksi oli sentään puhelimella kuvattua materiaalia, niin kuullaan jotain höpinää sentään. Toro Racing, tää paikka, missä Dynosin mun pyörän sijaitsee siis Kotkassa. Laita linkin niiden sivuille deskiin, jos asut lähistöllä ja kiinnostaa tulla Dynoilemaan pyörää. Oli mut tosi yllättynyt, kuinka halpaa tää Dynous oikeastaan onkaan. Mut joo, siis laitettiin vaan pyörää kiinni ja mä aloin sitten säätää näitä kaikki asetuksia about maksimiin siitä Asipakin Backdoor-appista, eli vedettiin 750 face amperia, 450 akkuamperia ja Asipakin appin logiikalla 45% flux weakeningia, mitä se nyt sit ikinä tarkoittaakaan oikeassa elämässä, ei ole mitään hajua. Mutta 49% tosiaan sitä flux weakeningia on maksimi, mitä QS 273 40H kestää, näin niinku ymmärtääkseni mitä on kuullut. Paljon ajellut kyllä, onko poliisit pysäytellyt? Ei oo kertaakaan tullut. Poliisit tullut sun jutulle ihan mulle vaan jutustella, että ei oo vielä mitään. Mikäs se on se raja paljon saa olla? 25 kilometriä tunnissa ja 1 kilowatti. Niin 1 kilowatti, että se on sen kolikkaa. No kevyt ylite. En mä tuolla kylillä silleen niinku mitenkään hurjastele, et sit noilla tyhjillä teillä voi ajalla kovempaa. Niin. Joo, se on vaan. Miten sanoit, paljon pitää maksimikin asukset? 717 on appin mukaan.
20. Se kestää 150 astetta, niin ei oo vielä mitään. Se ratko pysyy vaan samana, mutta leikistä ne vielä laskee niin, tuossa oli niinku joo. Katsotaan, joo, tuossa oli kertaa, No kyllä tässä jos pystyy jotenkin. Älä tankkaa se. Se oli toi koikääntyvuudesta. Jos se on kestää kuitenkin tiellä kaasu vetää pohjaan. Sen pitäis. Katsotaan nyt se nyt pois peilasta. Aina kun se käynnistyy itsestään pois päältä, niin se tiputtaa tehot aina siihen ykköstehoon tavallaan sit sen niinku NS-suojaksi, mikä on ihan hyvä, mutta katsotaan nyt, jos se tilttaa uudestaan, niin nyt mä tiedän, että se pitää vaan laskea vähän tehoa. 97 on nyt mitä keltää. Parempi. 23 hevosvoimaa ja 300 nyt. No nyt on nyt ainakin ihan ok. Toi vääntöhän siinä on ihan älytön. Niin, no vääntöhän se on mihin tähdätään eniten. Ja tuo penkkihän mittaa vaan pelkkää vääntöä. Niin. Se Niin. laskee sen. Teho laskennan. Joo. No se on siis hyvä. Polkupyöräksi ihan jees. Se on aika tehokas ralliauto. Ai nyt. Mites toi vääntö käydä niin? Miltä se näyttää? Se on jännä nokko. Missä vaiheessa tulee? Onko se niinku... No, niin, ja sit tää kierros. Et nyt se näytti niinku, minne me lopetimme. Niin, joo. 2100. Joo. Oishan se vielä rullannut siitä ylikin, mutta se tippui se vääntö niin paljon, Niin, että se me vaan jaksan ei oo mitään jälkeen. Joo, se... Varmaan se on, että siellä on joku varmaan shantti, joka vetää sen niin... Jotain suojaa. suojaa. Varmaan vaan... Täytyy pikkasen rauhallisemmin kääntää se. Jos se ei tilttaisi, niin paljon se sit tulisi. Jos katsoo, että voittaa ainakin tohon 20 nopeuteen, niin Joo. siinä vaiheessa ei ollut vielä mitään dippejä. Joo, siitä se on ihan jees. Paljon tuon renkaalla on maksiminopeus. 105. Niin, nyt on 160 joten. Me vedettiin no-loadilla, vedettiin 208. Ei 204. Mut joo, aika samanlainen selkeästi. Sama kyllä se, tippi. joo. Hirveän mielenkiintoista. Tässä normaalisti ajaa sille, että kiihdyttää, päästää kaasu, sit se rupee hidastumaan ja se laskee, että kuinka nopeasti tippuu, niin sit osaa laskea. Aina toi ei oikein auta tolla. Niin. Et toi on niinku sitä moottoritehoa niin Joo. mutta en tiedä, kun tässä on moottori on kuollut, niin Se on vähän... ei oo häviöitä oikeastaan. Ei oikein. Jotain lämpötilakertoimiahan siinä pitäisi ottaa huomioon, kuinka paljon ne vaikuttaa nuo lämmöt. 10 asteen muutos vaikka moottorit, niin paljon se on tehoista. Pitäis vaikuttaa niinku toihan olisi optimaalinen olisi jotain vissiin, jos mä oikein on 50 astetta. Eihän se nyt ole lämmin vielä ollut. Niin. Kokeillaan paljon se kulkee. Mites sä näet? 215 oli niin. Nyt alkaa lämpöä. Se on käynyt niin pitkä. Katsotaan 15 newtonmetriä vääntöä ja 200... Mä haluan nähdä paljon ampeereita se ottaa. No
No niin, sellaisia dynot-tuloksia tuli. Kieltämättä yllätti toi väännön määrä, eli 315 Nm lähti renkaasta kumminkin. Hevosvoimia ei juurikaan irronnut, mutta eipä niitä oikein tällä pyörällä tavoitellakaan. 215 km huippunopeus oli kyllä ihan crazy kieltämättä. Oikeassa elämässä tosin nämä luvut on hieman erilaisia, niin kuin toi kiihtyvyys 0–100 on huomattavasti kovempi. Mutta eipä siinä. Todella iso kiitos Toro Racingille, että pääsin dynomaan mun pyörään. Käykää katsomassa heidän linkkideskistä. Ja kiitos, että katsoit videon, käy tsiikaamassa mut Instagramista, Discordista ja tietenkin Patreonista. Käy ostamassa samantyyppinen kuin pyörä kuin mulla Cyclone e-bikilta ja saat 5% alennusta pyörässä koodilla Manaatti5. Mutta eipä tässä muuta. Jees, kiitti, että katsoit. Jo moro!